fast, never finish. It's a vision, gotta keep myself together. Lot of cams on the vision, baby, killing all my summers. Someone not even a vision, put an onus, but I'm with a hand, got some ambition, yo. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonne Loksi, tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon aiheena on, että Jonne Loksin hiihtoloman viikko täy 12. Ei 11. Hups. Joo. Joo. Ai, jännä video on tulossa. Se on sellainen kuin kuunnellaan Lordi 7 levyä putkeen sulkoi TikTok-live. Se tulee 31.3.2022. Kello 9 pitäisi tulla. Joo. Kyllä. Joo. Ajatellaan, 3 viikkoa, 3 viikkoa mun synttäreihin. Uhu. Joo. Että näin on. Olen niin innoissani, että minä mahtaa saada synttäri lahjaksi. Joo. Siinä tulee sitten synttärilahjoiden esittelyn video. Kyllä. Näin taitaa tulla. Tänäkin vuonna. Ja joo, en tiedä tuleeko enää pääsiäissuklaamunasyönnin video. Voi olla, että se viime vuoden juttu oli siinä. Että joo. 2020 muistaakseni tein. Eli mä olen vissi tehnyt 2
siinä vasta. Eli tänä vuonna ehkä ei enää tuu. Joo. Ehkä ei enää tuu ollenkaan. Että joo. Mut joo, se on sitten moro. Tilatkaa, please!